Carroll yrittää hakea siitä sitten Borja Garciasta ohitusta. Oi, kun tuli suoraan siihen eteen ja Adrian Chaugin eteen. No, Chaugilla myöskin huono viikonloppu. Sijoitus oli 19. Ja... Tai itse asiassa olla, olisiko ollut Jason Tahin siinä. Ja siellä on nyt sitten Ardenin etusiipi tuolla keskellä rataa. Ja se kyllä pitää sieltä jollain käydä poimimassa pois. Se on aika hankalassa paikassa. Siinä on Jason Tahin, siis Sebastian Böhmi on siinä takana. Okei, noin. Böhmi osuu siinä Tahinssiin. Menee itsekin pihalle sinne sivuun. Ja sitten Tahinssi lähtee liikkeelle ja Adrian Chauk, osuu Adrian Chaukkiin. Kovaa touhu. Miten sä tätä tilannetta luonnehtisit? En mä tiedä, vaikea tosta sanoa mitään. Yksi juttu johti toiseen. Niin se vähän oli, joo.